Morjesta. Moro, moro. Ootko kattoo sitä tappelua? Joo, se on aika vitu siistinen demon variantti varsinkin. Ei. Minne niin ei. Ei oo siisti. Mitä vittua? Vittu aivan varmana sanoit viime kerralla. Sä vittu sanoit viime vuonna, että Demolariat on vittu siistein tappelia tällä hetkellä. No vittu joo, saatana, vittu. Joo, onhan se ihan siisti tappelia, mutta vittu nykyään on vittu toiset tappelijat ja vittu paljon siistimpiä tappelijoitakin. Mikä vittu mukaan nyt on siistimpikö Demolariettikö sä sitä jauhoit saatana ummet lammet viimeksi kun nähtiin. Tuo esimerkiksi vittu Balthasar. Balthasar vittu, onks sä kuuro saatana? Mikä vittu Charizardi saatana? Mä en vittu pysy perässä näiden sun tappelijoissa, kun sulla on joka kerta kun me nähdään, sulla on joku uusi tappelija, josta mä en oo vittu kuullutkaan. Mä en vieläkään oo kahtanut kaikkia niitä Spruce mitä sä laitoit mulle ne videot silloin joskus. Vittu pää kiinni saatana. Vittu, jos sä vittu sun pitää saatana kerrankin vittu niin mä vittu. Mitä vittua saatana? Balthasar on ihan vittuun parasta peliä. Hän nyt vittu vaan sanoo, että sä et pestiin ja vittu Balthasaria. No enkä mä edes saatana tiedä, kun vittu onko pysy. No enkä mä nyt saatana tiedä, vittu. No se pysyy enää herkkään perässä. No sulla joka kerta kun me nähdään, sulla on joku uusi tappelija, kun on mukaan siistimpikö se edellinen tappelija, josta sä olet mukamas taas niin innoisas. No vittu Balthasar on vähän vittu eri tapaus, kuulekko joku vittu Demolariatti, kun se on vittu menneen talven lumi ja sä et saatana ottaa kärryllä mistään vittu. Vittu just tämän takia sulla on niin vittu mun perheestä jutella vittu ja sulla on paska muisti saatana. Varmana vittu varppina sanoo, että se Demolariatti on vittu siisti tappelija. Oi vittu, piänyt jo se vittu pääskiin saatana vammanen vittu. Sä koet vittu gääs leitetä miikään ihan vittu täpöllä saatana. Vittu, voin on nyt vittu. Valla heittensä vittu just tuolta kiekkoilla jotain kanssa. Sä saatana. Kato toina vittu. Pitää höpplästä saatana. Mulukku vittu. Osaat vittu
osoi teekää itseä senään saatana. Vittu valehtelee. Vittu kaverille päin naamaa vittu. Kunnon mullisti vittu. Ja sitä paitsi Demollarin jätteellä on vittu paskatappelia nykyään. Ei se oo enää siistiä. Mä saattanut sanoa joskus, että se on, mutta vittu en todellakaan ainakaan sanoa, että vituu siisti. Ehkä just siitä on saattanut joskus aiemmin, kun se on oikeesti ollutkin ehkä vittuu semi-siisti, niin saattanut sanoa jotain sinne suuntaan, mutta vittu ei. Koittaa kädessä lähettää ja auolella vittu.